Tosiaan huomenta kaikille. Olen Markku Kuoppa Ruokavirastosta ja tosiaan mun esityksen aihe nyt on sit ympäristökorvaukseen liittyvät nämä maanparannusten ja sairauskasvitoimenpide. Ja tässä nyt mulla on muutama kalvo näihin liittyvää yleistä asiaa ja sitten näihin tukiin liittyvää asiaa. Sanoinkin tuossa Hennalle, ettei varmaan nyt tämä mulle varattu aika tai se riittää niin sanotusti erittäin hyvin, eli varmaan menee vähemmän aikaa tässä, mitä on varattu, mutta ehkä parempi näin päin. Mutta joo, mennään eteenpäin. Eli ylipäätään tämä maanparannus- ja neuraskasvithan on yksi ympäristökorvauksen lohkokohtainen toimenpide ja että tähän korvaukseen pääsee mukaan, niin tulee olla sitoutunut siihen ympäristökorvaukseen ja sitten siihen tilakohtaisiin toimiin, mitä siihen liittyy. Ja sitten voi valita tämän maanparannus- ja sairauskasvitoimenpiteen. Tässä ekalla slaidilla on tosiaan tätä perustaa, miksi tämä nyt on yksi ympäristökorvauksen toimenpiteen muodoista. Pyritään pellon kasvukunnon parantamiseen ja maan orgaanisen aineksen määrän kasvattamiseen ja maan rakenteen parantamiseen tämän toimenpiteen toteuttamisella. Ja sitten tässä on vielä erikseen mainittu maanparannus- ja neuraskasveista tai niille ominaisista asioista. Sitten on mille peltoalalle tätä maanparannus- ja neuraskasvitoimenpidettä voi ilmoittaa. Tuossa viimeisenä tai loppupuolella tätä esitystä on tuo vipupalveluun liittyvä dia, missä kerrotaan tarkemmin siitä, mutta tätä toimenpidettä voi ilmoittaa alalle, jotka on ollut edellisenä vuonna yksivuotisten tuotantokasvien viljelyksessä. Ja sitten edelleen voi ilmoittaa vain 1 vuoden kerrallaan, tai siis, että nyt jos muistatte aikaisempaa kautta, niin siellä oli sellainen, että sai 2 vuotta peräkkäin ilmoittaa sairauskasvia tietyllä perusteella, mutta nyt tämä ehto tulee suoraan tuolta, että jos edellisen vuoden kasvia tutkitaan sille alalle, jos se on joku 1-vuotinen tuotantokasvi, niin sitten seuraavana vuonna voi ilmoittaa sille alalle maanparannus- ja neuraskasvia saadakseen sitä korvauksen. Eli periaatteessa vaikka joka toinen vuosi voisi olla sitten tätä maanparannus- ja neuraskasvi-ala, se tietty ala tukeen oikeutettu. Sitten tässä on lueteltu, mitä ne maanparannus- ja neuraskasvit ovat. Öljy- ja muokkausretikka, mailaset, ruisvirna, rehuvirna, sinapit, mesikät, sikurit, hunajakukka ja niin edelleen. Myös kuminan ensimmäisen vuoden kasvusto on oikeutettu tähän korvaukseen. Ja sitten kaikkien näiden edellä mainittujen kasvien seokset. Ja sitten, eli tuossa on maanparannus- ja sairauskasvit ja maanparannuskasvit ovat erikseen ja sairauskasvit ovat erikseen tässä lueteltu, mutta käytännössähän nämä on tämän tuen alla nämä kasvit ovat niin kuin yhdessä nipussa. Eli jos tähän seokseenkin liittyen, niin jos joku näistä sairauskasvi ja kasvi tai maanparannus- ja sairauskasvi ilmoitetaan seoksena, niin se on ihan ok sitten tähän korvaukseen. No mitä sitten viljelyehtoihin ylipäätään tämän korvauksen puolesta tulee, niin maanparannus- ja sairauskasvit, niitä voidaan viljellä käytännössä niin kuin tuotantokasvia, ja sitten sadon korjuu ei ole tietenkään pakollinen, vaan sen tarkoitus on sitten, että se voidaan muokata sinne maahan
Ja tässä on näitä tiettyjä aikamääreitä sitten, mitä tähän tukeen liittyy. Keväällä kylvö ja 2 kuukautta vähintään pitää kasvaa ja sitten sitä voidaan niittää sen kasvun aikana tai murskata tai käyttää hyödyksi, eli korjatakin sen sieltä. Sitten tuo viimeinen pallukka tuossa vielä on, tai siis tuo kasvusto voi päättää kemiallisesti, se on nyt eri lailla tällä kaudella kuin aikaisemmalla kaudella, eli siellä oli vaan se mekaaninen muokkaus, oli se päätös, millä sen sai päättää, mutta tässä nyt ei ole sitä ehtoa enää, vaan tämä voi sitten myös ensin päättää kemiallisesti ennen kuin se sitten muokkaa maahan. Ja 2 kuukautta on toi kasvuaika, niin kuin tuossa viimeisessä kohdassa tässä sanotaan, ja sen jälkeen sitten voi toimia normaalisti niin kuin pellolla haluaa toimia, eli voi kylvää syyskyisen kasvin. Ja sitten korvauksesta. Se on se 190 € per hehtaari ympäristökorvausta, jonka lisäksi sitten kaikki muut kasvit, paitsi kuminasaat, on 45 € per hehtaari, mutta kumina saa sitten sen tilakohtaisen tason 113 €. Eli on säädetty, että puutarhakasvit ja kumina saat on 113 €, niin sitten se tulee tuohon mukaan lisänä myös. Ja tässä niin kuin huomaatte, niin puhun vaan pelkästään ympäristökorvauksen korvauksesta. Kaikki muut korvaukset tulee sitten sen kasvin mukaan normaalisti, minkä kasvin nyt on ilmoittanutkaan tähän keräikasviin. Ja käytännössä nyt on kaikkiin korvauksiin sen kasvin puolesta jo oikeutettu, mitä saadakseen muita suoria tukia ja osarahoitteisia tukia. Eli hyvin niin sanotusti tuettu kasvi tämä on. Ja tuossa sitten korvausta ylipäätään voidaan maksaa enintään 20% korvauskelpoisesta alasta, joka tarkoittaa sitten, että on säädetty myös, että riippuen hakumäärästä tai tästä ilmoitusta määrästä, niin tuo prosenttiosuus voidaan muuttaa kansallisestikin, koska tuo nyt on myös tuolla CAP-suunnitelmassa säädetty, mutta nyt näyttää siltä, että tämä prosenttikorvausmäärä ei ole ensi vuodelle muuttumassa. Itse asiassa tänä päivänä on viimeinen, kun valtioneuvoston asetus ympäristökorvauksesta on ollut lausunnolla, niin tänä päivänä on viimeinen lausuntopäivä. Eli se pitäisi tänä päivänä, jos ministeriön asetukseen tai valtioneuvoston asetukseen on jotakin muutoksia esittämässä, niin tänä päivänä on viimeinen päivä, kun näitä muutoksia siihen voi esittää vuodelle 2024, vuotta 2024 koskien. No sitten tuossa on vielä tuo viimeinen pallukka CAP-suunnitelmassa. Maaperän raskasvitavoite näytti olevan noin 70 000 hehtaaria näinä ensimmäisenä vuosina. Ja kuten näette, niin tänä vuonna korvausmäärä, tai se mitä maksettiin, oli noin 14 000 hehtaaria vaan, eli melko kauas jäätiin tuossa tavoitteesta, mitä siinä CAP-suunnitelmassa on. Ehkä sitä ei vielä sitten toistaiseksi olla löydetty sitten hakijoiden keskuudessa tätä, vaikka potentiaalista alaahan on todella paljon, koska siellä niin kuin kaikki viime vuonna yksivuotisella kasvilla olleet alat olivat potentiaalisia maanparannuksen raskasvialoja tänä vuonna, jos sinne vaan sitä tiettyä kasvia olisi ilmoittanut. No tässä näkyy vielä, kuten huomaatte, niin toi pinta-ala on tässä eri kuin tuossa aikaisemmalla kalvokolla, sanon noin 14 000 hehtaaria, mutta tässä on sitten se ilmoitetut kasvit suoraan, eli se
se 20% maksurajoite ei näy tässä. Niin tässä on suoraan sitten ne, mitä kasveja on viime vuonna ilmoitettu maanparannussaneerauskasviksi. Eli käytännössähän se meni niin vipupalvelussa, että ensin valittiin se kasvi ja sitten siellä ruksittiin, pantiin ruksi sitten maanparannussaneerauskasvi kohdalle, jos haluttiin kasville sitä maanparannussaneerauskasvikorvausta. Ja tässä nyt näkyy nämä sitten kasvien perusteella maanparannussaneerauskasviksi ilmoitetut kasvit, mitä vipupalvelussa ilmoitettiin. Kumina siellä tietysti yksittäisenä kasvina eniten viljeltynä näistä nostaa päätään ja sinne se oli kelvollinen, jos se oli se ensimmäisen vuoden kumina, niin se oli oikeutettu myös tähän korvaukseen. Ja karttataso vipussa näyttää tältä. Eli kun vipussa näkyy karttataso, niin sitten se on tuommoisella ikonilla merkitty sinne. Ja sitten jos tälle alalle ilmoittaa jotakin maanparannussaneerauskasvia, saa sen 190 € per hehtaari. Ja sitten se ala näkyy vielä sitten siellä kasvulohkoilmoituksessa erikseen, mille on mikä ala on numerisena arvona se, mille alalle on saamassa sen korvauksen. Ja tämä ala päivittyy nyt sitten myöhemmin keväällä. Tällä hetkellä vipupalvelussa näkyy tietysti vuoden 2023 tasot, tai siis vuonna 2023 korvauksessa oikeutettu taso, ja sitten myöhemmin keväällä sitten vipupalvelu ilmestyy se päivitetty taso, jolloin siellä perusteena on vuoden 2023 yksivuotiset tuotantokasvit. Ja sitten sieltä sen perusteella sitten tämä taso tulee näkymään. Ja tässä on vielä ote tuosta, itse asiassa tämä on ympäristökorvauksen sitoumusehdoista. Tämmöinen ruiskutustaulukko siellä näkyy mitkä tuet on toisiaan poissulkevia mahdollisesti, ja tässä näkyy maanparannussaneerauskasvien kohdalla, jos siellä näkyy tuo 3, niin silloin se jos siihen tiettyyn korvauksen oikeutettu, tai siis ei voi saada muuta korvausta, muutoin se on oikeutettu siihen. Ja tässä on myös luomu- ja ekojärjestelmätuki liitännäisenä tässä. Suoria tukia tai luonnonhaittakorvausta tässä ei ole tähän taulukkoon liitetty, ja nehän nyt on toki maanparannussaneerauskasveillekin oikeutettuja tukia ja korvauksia. Ja sitten mitä nyt ylipäätään ehtojen pohjalta on, tai missä maanparannussaneerauskasvitkin, mihin nämäkin liittyvät, niin CAP-suunnitelma on iso pomaska niin sanotusti ministeriölähtöisesti tehty ja hyväksytetty komissiolla, ja sen pohja näkyy tuolta. Sieltä näkyy kyllä aika hyvin sitten se on yli 1000-sivuinen pomaska, mutta hakusanalla kun hakee, niin aika hyvin löytää sieltäkin näitä, missä kohtaa asiasta puhutaan. Ja sitten valtioneuvoston asetus ympäristökorvauksessa on linkki tuossa alla, ja sitten tuossa ympäristösitoumusehdot, missä myös tästä asiasta mainitaan. Tässä on vain muutama asia tai linkki, missä näin niin kuin hallinnon puolesta asiasta mainitaan. Kiitoksia. Tässä oli tämä mun esitykseni.
esitykseni maanparannus saneerauskasveista. Joo, kiitoksia Markku. Niin no chatissa on kysymyksiä, laittakaa vain ja jos haluatte ihan kysyä ääneenkin, niin voitte vaikka pyytää chatissa puheenvuoroa tai sitten nostamalla kättä. Niin täällä on yksi ainakin kysymys tullut, että korvauskelpoinen ala tarkoittaa ympäristökorvauskelpoista alasta. Ja kasvia voi kylvää vain osalle lohkosta, perustetaan oma kasvulohko. Tällainen kysymys Joo. chatissa. Joo, se ympäristökorvauksen sinne voi korvauskelpoinen ala, vipupalvelussahan näkyy ne, jos ala on korvauskelpoinen, niin se on silloin myös ympäristösitoumuksen ala, jos olet ympäristösitoumukseen sitoutunut, niin sitten sille alalle voi ilmoittaa tätä maanparannussaneerauskasvia, saat sitä korvauksen, jos tätä kysyttiin. Ja sitten se, että koko peruslohkohan on aina korvauskelpoinen, eli kasvulohkotasolla ei ole korvauskelpoisuuksia, vaan sitten se on koko peruslohko on sitä korvauskelpoista alaa tai sitten se ei ole. Joo, kyllä. Ei ole ainakaan vielä tullut lisää kysymyksiä, mutta sulla oli tuo listaus noista kasveista, niin aika yllättävää, että auringonkukkaakin oli jonkun verran kuitenkin laitettu. Että onko se ihan niin kuin puhtaana laitettu vai Joo, kyllä se on justiin noin, muista itsekään, mitä siinä näkyykö se slide, onko se jakoa ei ole sulla päällä, että ei ole vielä, että jos haluat vielä pilauttaa sitä, niin... Joo, mä voin toki tuossa kaivan sen tuosta. Joo, vähän sama kysymys tuolla chattiin tuli uusi kysymys, että voiko korjata sadon kasvista? Joo, kyllä voi korjata. Joo, eli jos itselläkin tuli tämä kysymys, että jos on auringonkukkaa vaikka yrittäisi puida, en nyt tiedä onnistuuko meidän alueella, mutta niin kuin ihan yleisesti, että sen saa niin kuin sitten korjata niin kuin vaikka puimurilla, että se on mahdollista. Kyllä. Joo. Joo, siinä ei ole niin kuin estettä sit sille kunhan aikamääreet muuten täyttyy ja tuossakin, että sen sanottiin, että sen voi sitten muokata maahan, eli voi-sanakin on vähän ehdollinen, että ei ole pakotettu. Että ei ole pakko muokata sitä maahan. Joo, kyllä. Tässä tosiaan näkyy nämä ja auringonkukkahan nyt joo, siis puhtaana kasvustona tässä kyllä, eli muuten se olisi tuolla seoksessa maanparannussaneerauskasviseoskohdassa. Joo. Jos ei se olisi tuossa omana rivinään. Kyllä. Chattiin tuli kysymys, että monivuotiset marjakasvit saivat ennen saneerauskasvituen. Nytkö ei ole mahdollista enää? Joo, eli just se ehto, eli kun siellä oli se, että monivuotisten puutarhakasvien aikaisemmin se ehto meni niin, että oli peruna- ja sokerijuurikas tai avomaan puutarhakasvi. Piti olla siellä pohjana, siis samanlaisella pohjana kuin tämä. Eli se muodostui niiden perusteella sitten tämä taso sinne. Mutta nyt se ehto tosiaan muuttui, että se on tänä vuonna, että se on pelkästään toi yksivuotinen tuotantokasvi, jonka perusteella tämä pohja tänne tuotetaan. Se potentiaalinen ala, jolle voi ilmoittaa sitten seuraavana vuonna saneerauskasvia. Ja valitettavasti nyt sitten sitä monivuotisia marjakasveja siellä sitten ei ole. Ne ei muodosta tätä pohjaa sinne. Kyllä. Itsellä oli kysymys, mutta se unohtui tässä, mutta joo, ja sitten siellä oli aikaisemmin sulla siellä niistä, oliko tukimääristä oli,
vielä siellä, että paljonko se suurin piirtein on. Ja tämä on ympäristökorvauksen mukaan Tämä on sitten. pelkästään. Joo. Joo, kyllä. Itse mietin tuossa, että heitän taas tämä auringon kukaan tähän, että siellä sehän on myöskin listattu sinne öljykasviosastolle, missä on öljyhamput ja rypsit ja rapsitkin ja näin päin pois. Muistelenko oikein, että se on myöskin siellä. Joo. Mm. Kyllä. Ja se kansallista poista hehtaaritukea se myös saa, mutta sitten erikoiskasvipalkkio se ei saa, jos se on tähän maanparannusten raskasviin. Joo, eli silloin Myös. kun tukia hakee, niin pitää olla tarkkana, että onko se nyt sitten mitä varten sitten, että Kyllä. käyttö. Joo. Joo. Kyllä. Sitten tuli, että kylvösiemen vaatimus. Voiko kylvää omalla siemenellä? Joo, kyllä. Ei ole siinä ei ole rajoitetta. Joo. Voi vielä tarkentaa tuon, että oliko siinä nyt itsekään muista vipun tai mitä siinä tarkennuksia kysyttiin, mutta periaatteellista estettä ei ole, ettei voi kylvää omalla siemenellä. Kyllä. Ja nyt on tullut tämä, että tässä olikin nämä just, menin seuraavaksi kysyä näistä viljelyyn liittyvistä, että se tosiaan, oliko näillä maanparannus- ja saneerauskasveilla, että mihinkä mennessä pitää kylvää päivämäärää vai Ei onko ollut, näillä mitään? ei ole muuta kuin se yleisesti yleinen kylvöpäivä 30. päivä. Eli ei semmoista kevään varsinaista kylvöpäivää ei ole säädetty. Joo. Muuta kuin, että tuo on vaan mainittu tuolla asetuksella. Kyllä. Ja oliko nämä semmoisia, että näistä kannattaa, viljelijöillä nyt on tämä vipumobiili käytössä, niin kannattaako näistä esimerkiksi ottaa kuvia kasvukaudella tai muuta, että onko nämä semmoisia, että kannattaa olla jonkinlainen dokumentti, että tämä on kylvetty vaikka sinne tai muuten. No joo, sen mukaan sitten tietysti mitä niin kuin ajattelee, että pitää varmentaa, että pyyntöjähän tietysti tulee sitten, jos on tarpeen ja se, että muuten tuosta satelliittiseurannasta tai siihen liittyvästä asioista, niin siitä varmaan sitten, tai neuvotaankin sitten erikseen. Että. Kyllä. Joo, chattiin ei ole tullut kysymyksiä enempää ja eikä ole muitakaan kommentteja. Jäätkö Markku vielä tähän hetkeksi vielä vai oliko sulla joku meno? Että... Joo, kyllä mä voin sitten chattiin laittaa, jos kyllä mä tässä on vielä varmaan ehtii olemaan hetken. Niin. Mutta ilmoitan sitten, jos pitää häipyä. Joo, totta kai, kyllä. Eli jos tulee vielä kysymyksiä, niin hyödyntäkää nyt Markkoa tässä, että hän vielä hetken aikaa ja vastailee tuolla chatissa sitten näihin kysymyksiin tähän tukiasioihin liittyen, niin hyödyntäkää ihmeessä. Mutta kiitos Markku ja Kiitos. Timo, oletko linjoilla? No niin, morjesta. Joo, Timo Mäkinen täällä, terve. Joo, terve. Käytäs kamerakin päällä vielä. No niin, näkyy. Okei, ja plus, että sitten nämä lajit, erilaiset juuret siellä maassa, ne sitten tukee toinen toisiaan, että siellä on typensitojakasvia on, ja sitten on heinäkasvia, näiden juuria keskenään, niin näillä on sellainen kombovaikutus, mistä on viitteitä, mutta ihan niin kuin selkeitä tutkimustuloksia tämmöisestä ei ole esittää, mutta ihan selkeitä viitteitä on, että tällainen yhteisvaikutus eri lajeilla
seoksissa on. Siinä ne lajit se boostaa toinen toisensa kasvua. Ja näiden maaparannuskasvien hyödyistä sitten tosiaan tuo mururakenne on sellainen, mikä liittyy tähän tosiaan maan kasvukuntoon. Ja se mururakennehan maassa muodostuu yhteistyössä kasvien juurien kanssa. Ja siinä on erittäin olennaisena osana on typensitojakasvien juuri. Et mururakennettahan ei saa maahan aikaiseksi muokkaamalla. Et mururakenne syntyy ihan tällä luonnon menetelmillä ja silloin typensitojakasvin juuren merkitys on erittäin suuri. Ja sitten maan kuohkeutus, ihan mekaanisesti kuohkeutuu maa, kun siellä on jämäkkäjuurisia, laajajuuristoisia kasveja tuolla maassa. Et se ihan mekaanisestikin tosiaan kuohkeutuu, mutta tuohon mururakenteeseen nämä niin liittyy tämä maan kuohkeutuminen ja mururakenne hyvin olennaisesti yhteen. Ja tosiaan näistä ravinnevaroistossa juttua olikin, eli maan ravinnevara paranee. Tämä typpi on ehkä selkein, helpoin nähtävä juttu, että jos käytetään voimakkaita typensitojakasveja, esimerkiksi virnoja, niin näillä on ihan selkeä vaikutus siihen seuraavan vuoden typpilannoitustarpeeseen. Mutta sitten nämä, tosiaan fosfori on se yksi mielenkiintoinen tämmöinen sivuravinne tai pääravinne tai fosforikin olla, mutta sitten näitä pieniä mikroravinteitakin, että näiden käyttökelpoisuus maassakin todennäköisesti paranee, kun maassa käytetään tässä monipuolista kasvustoa, missä on typensitojakasveja ja heinäkasveja, plus että se maa saa ikään kuin levähtää. Pieneliötoiminta liittyy myös tähän samaiseen systeemiin, eli että kun maa saa olla rauhassa ja sitten siellä kasvaa sitten voimakkaasti jo juuria, monenlaisia juuria, eritoten typensitojakasvien juuria, niin tämä sitten aktivoittaa pieneliötoimintaa. Ja pieneliötoiminta, niin se nyt liittyy taas sitten käsikädessä tähän maarakenteeseen, mururakenteeseen, kasvien ylipäätään menestymiseen siihen. Ja sitten taudinaiheuttajien toi on myös mielenkiintoinen kysymys, että näillä maanparannussaneerauskasveilla, että varsinkin retikat ja sinappi, että näistähän puhutaan on ikään kuin puhistajakasveja ja näistä puhutaan jopa biofumigaatiovaikutuksesta, eli että ne periaatteessa puhistaisi maata ja jotakin taudinaiheuttajia jopa hävittäisi sieltä. No, tästä on jotain tutkimuksia on olemassakin, se on vähän mutkikas prosessi eikä ihan yksinkertaisesti tulkittava, mutta joka tapauksessa niin nämä saneerauskasvit, retikat, sinapit, ne ei lisää taudinaiheuttajia, että pääsääntöisesti puhistavat maata. Ja muun muassa retikoillakin on sitten havaittu möhöjuuren ehkäisevää vaikutusta. Vaikka retikat itsessään on ristikukkasia ja möhöjuurihan on ristikukkasten ongelma, mutta resistensseillä retikkalajikkeilla niin möhöjuuren määrä on saatu pienennettyä. Erittäin mielenkiintoinen havainto toikin. No sitten tietenkin tämä maankunnon paraneminen niin kuin yleensä tulevillekin vuosille, niin tämä on erittäin merkittävä juttu, että tämä kannattaa näiden maanparannuskasvien käytössä niin miettiä ja ottaa huomioon, ajatella tosiaan, että on investointi sen tulevaankin. Että siihen maanparannuskasviin ja siihen kasviseokseen, niin siihen kannattaa satsata. Sitä, totta kai se tuki on tärkeä juttu, mutta jos menee pelkästään tukiraha edellä ja miettimään, että okei, että mitä eniten jäisi viivan alle eurona, kun laskee tulot miinus kulut, että jos sitä pelkästään maksimoi, niin se on himpun ehkä lyhytnäköinen. Että siihen kannattaa miettiä tosiaan satsata siihen kasvustoon, että saa reippaan kasvustoon, niin sillä voi olla tulevina vuosina hyvinkin pitkälle vieviä vaikutuksia. Että näissä typensitojakasveissa, rehevissä kasvustoissa ja sitä kautta maan kasvukunnon paranemisen-ansiosta, niin maassa sen kuivan kestävyys paranee ja maan vedenpidätyskyky paranee, eli että näihin vaihteleviin oloihin pystytään paljon paremmin vastaamaan ja tulevat sitten kasvit, mitä tämmöisellä alueella käytetään, niin todennäköisesti menestyy sitten paremmin
Eli näistä maan parannuskasveista kannattaa ottaa kyllä hyvin ajatuksella ottaa hyöty talteen. Tuossa eka kuvassa oli mielenkiintoinen kasvusto. Tässä näkyy aika voimakkaasti, että tuo valkokukkainen öljyretikka kukkii siellä. Ja sitten siellä on keltaista sinappia mukana. Alareunassa on jonkun hunajakukan kukkakin. Tuo on ihan julmettu kasvusto. Että voitte kuvitella kyllä, että minkälainen vaikutus tuolla sitten maahan tulee olemaan. Muistaakseni tuossa oli typensitäkasvia, tai täällä virna on siinä joku virnalehtikin tuolla alla, että siinä on typensitäkasvia mukana myös tuossa kasvustossa. Ja rikkaruohot ei juhli tuossa. Ja se maata kuohkeuttaa vaikutus on kyllä huomattava. Etenkin tuota massaa kertoo aika reippaasti tuohon. Retikan kanssa pitää olla tarkkana syksyn päälle, että se ei pääse siementämään. Retikka voi kyllä odotella aika huolti melko myöhäisenkin vielä. Se siemenen kehittyminen kestää siinä. Mutta tuossa on aika mielenkiintoinen kasvusto. Tietenkin näissä ristikukkasissa, niin niiden kylvössä, niin kyllä voi olla sitä aika paljon merkitystä ja sitä on vaikeana ennakkoon ennustaa, että milloin se onnistuu. Et tälläkin samalla peltoalueella niin oli myös ristikukkaseoksia, jotka oli kylvetty aikaisemmin kuin tämä. Tämä oli kylvetty joskus kesäkuun puolivälin, se joutuu varmaan tämä kasvusto. Mutta toiset kasvustot oli kylvetty toukokuun lopulla ja niistä sitten rapsikuorinen söi sitten kaiken ristikukkasen. Mutta tämä, mikä oli kylvetty 2-3 viikkoa myöhemmin, niin tässä ristikukkanen onnistuu. Että on joskus vähän arvapeliä, mutta kun on monipuolinen kasvusto, useita lajeja siellä mukana, niin sitten se onnistuminen on todennäköisempää. Sitten näihin yksittäisiin lajeihin vielä näihin maanparannuskasveihin, niin rehuvirna on erittäin kiitollinen viljeltävä. Se on erittäin rehevä ja tosiaan parhaimpia yksiluotisia typensitäkasveja. Rehuvirna on laaja juuristo, se ei ole kovin jämäkkä, lähinnä semmoista hiusjuurta, mutta sitä on paljon. Ja sitä on maassa on paljon tätä hiusjuuria, että yksivuotisena se on erittäin tehokas maankuohkeuttaja. Ja kasvu on melko nopea, että rehuvirnan kannattaa kylvää lämpimään maahan, se kasvun lähtö on nopea siinä tapauksessa. Joskus on kokeiltukin kylvetty, yritetty hakea mahdollisimman suurta kasvua koko kesäksi ja kylvetty hirveän aikaisin, mutta että kylmästä se kärsii. Että sitten jos tulee kylmä jakso tuohon päälle, niin rehuvirran kylvön jälkeen, niin silloin sen kasvu helposti pysähtyy ja riskakasvit pääsee kehittymään ihan reippaasti kyllä. Että rehuvirna se kannattaa kylvää mahdollisimman myöhäiseen. Että jos vaan maat sallii hikevillä mailla, niin huoliti kesäkuun puolelle, että rehuvirran kylvön. Ja tietenkin tuommoisella raivausalueella sen menestyminen on vähän rajoilla, että siellä on se maan kasvu tai maan elävyys raivausalueella, niin sehän on siinä on aika paljon parantamisen varaa, ja kuitenkin typensitäkasvina tämä rehuvirna helposti reagoi tämmöisiin olosuhteisiin sitten. Kukinnalla tähän rehuvirran houkuttelee myös pölyttäjiä. Tämä rehuvirna itsessään, niin se on nimensä mukaisesti tosiaan virna, mikä sopii myös rehuksi. Eli säilörehuseokset sopii myös laitumeen. No tietenkin tuo viherlainoisen maan parannustossa on rehuvirnan osalta. Että rehuvirnan odelman kasvu ei kovin kaksinen, ei laidunnuksessa ei ole, ja niiton jälkeenkin se kasvaa vähän heikosti. Mutta kertaniitolla massaa tulee paljon. Eli tämmöisen maan parannuskasvinakin, että jos haluaa kasvuston käyttää se esimerkiksi rehuksi, niin rehuvirrassakin se onnistuu. Lypsykarjan rehuksi vähän siinä rajoilla on, mutta lihakarjan rehuksi sopii erittäin hyvin. Ja jos ei ole herne tai virnaa ollut alueella pellossa aikoihin viljelyssä, niin silloin sen siemenen bakteeriympäys, sitä suositellaan, mutta yleensä tältä rehuvirnakin löytää se bakteerin, että rehuvirran juuri löytää sen typensitäbakteerin maasta ja se rupeaa lisääntymään. Maanparannuskasvina se ympäys on vähän ehkä sen rajoilla, mutta rehun tarkoituksiin, jos käytän, niin hyvin monet ympää rehuvirran siemenen. Ruisvirna on hyvin tuon rehuvirran tyyppinen, kasvusto on pikkusen kuivempi, ehkä vähän korkeampi. Rehuvirna on selkeästi se on yksivuotinen kasvi, mutta ruisvirna on yksivuotinen, niin kuin ruiskin. Tämän ruisvirna voi kylvää keväällä
Ja se kasvaa pitkästi, koko kesän kasvaa. Mutta sitten varsinainen siementuotanto, se vaatii sen talven, eli se pitää syksyllä kylvää ja sitten seuraavana vuonna muodostaa siemenen. Eli tämä ruisvirna on kasvuajaltaan pitempi kuin tuo rehuvirna. Erittäin tehokas tyyppinen sitoja kasvanta ruisvirna. Tämä on 1-vuotisista muistaakseni, mitä Suomessa on kokeiltu, on ollut tehokkain. Että tästä tulee tosiaan aika rankasti, se sitoo typpeä kasvusta onnistuessa. Ruisvirna kestää yleensä kuivaa, kestää paremmin kuin tuo rehuvirna. Ja odelman kasvatella on myös parempi kuin rehuvirnalla. Eli niittoon passaa paremmin ja sitten esimerkiksi laidun käyttöönkin tämä rehuvirna. Se ruisvirna passaa vähän paremmin. Ruisvirnan siemen on pikkusen pienempi kuin rehuvirna, eli sen pienemmällä kylvymäärällä. Vaikka siemen on pimpun verran kalliimpi, mutta pienemmällä kylvymäärällä niin hehtaarikustannus pysyy rehuvirnan kanssa samoista, ehkä jopa himpun verran halvempikin. Mutta molempia lajeja, sekä rehuvirna että ruisvirna, niin näitähän kannattaa laittaa seokseen. Että seoksessa viljelyvarmuus kyllä kasvaa näissä. 1-vuotisista saneerauskasvista hunajakukka on erittäin suosittu. Tämä on hyvin nopeakasvuinen, nopea kukkii. Juuri on melko jämäkkä, tekee aika kivan paalujuuren tuohon lyhyen kasvuaikaan huomioiden. Ja maisema kasvuna on erittäin kiva. Tämä on mukavaa pirisettä antaa. Tämä on melko helppo viljeltää yleensä. Vaan tietenkin jonkun verran maassa pitää vähän potkua olla, että hunajakuukka kasvaa. Mutta tietenkin typen seoksien mukanahan se voi käyttää. Ja kyllä se sieltä mukaan tulee jonkun verran esiintyy aina kasvusta hunajakuukkaa. Ja hunajakuukan siemen on melko pieni, että siinä hehtaarikustannus pysyy hyvin kohtuullisena. Ja pieni määrä seoksessa, niin se on hunajakuukka kyllä ihan paikallaan. Ja pölyttäjät tykkää kyllä tästä, että varsinkin jos on kun mehiläisiä on lähialueilla, niin tämä antaa hyvin mettä, mutta on myös erittäin hyvin siitepölyä. Ja tietenkin luonnon öttiä sille kanssa, niin tämä antaa hunajakuukka on kyllä erittäin mielenkiintoinen. Ja tosiaan toi maakuohkeutus on aika mukava tällä, että sillä on aika hyvänä paalujuurina lähtee kyllä hunajakuukkaakin tuosta heti ruusukkeesta alaspäin. Ja tosiaan tuo kukinta sitten, että se saattaa aloittaa kukinnan, tai aloittaakin tässä kukinnan jopa luokkaa 6-8 viikon kylvöstä, ehkä jopa aikaisemminkin. Ja tietenkin seoskasvustossa se kukinta sitten menee vähän myöhempään, kun on paljon kilpailuja ja varjostusta. Mutta kiva lisää näissä maanparannusseoksissa. Tämä on 1-vuotinen nyt vielä apila. Apilahan ei ollut tuossa maanparannusseoksissa mukana, mutta esimerkiksi noissa riistaseoksissa ja monimuotoisuus, sillähän useimmissa apila on myös sallittu. Ja veriapila on mielenkiintoinen lisää. Kuivan kestävyys on veriapilla ihan mukava, mikä viime vuosina sitten on pompannut esille. Veriapila on selkeästi meidän 1-vuotinen ja nimensä mukaisesti kukkii tulee hyvin tumman punaisin kukin. Se on ihan kiva lisää monissa seoksissa tämä veriapila. Tosiaan tässä on jotakin sellaisia lajeja, mitkä ei mene maanparannus- ja saneerauskasvipykälien alle, mutta mä otan tässä kuitenkin esille, kun ne nyt on tällaisia maanparannukseen soveltuvia kasveja, ja näitähän kannattaa hyödyntää tosiaan sitten niissä muissa mahdollisissa monimuotoisuuskasviseoksissa. Plus, että esimerkiksi veriapilakin, niin monet käyttää jo rehuseoksissakin, niin tässä tilanteessa hyvä ottaa kuitenkin esille tämä veriapilankin maanparannusominaisuus. Sitten näihin varsinaisiin tosiaan 1-vuotisiin maanparannus- tai saneerauskasveihin. Maanparannus-saneerauskasveja nimenomaan öljyretikka on tällainen. Että öljyretikka on erittäin rehevä kasvunen. Tämähän ei ole mikään typensä kasvi, eli tämä on ristikukkanen, vaatii jonkun verran potkua maasta, että lähtee kasvuun. Seoksissa tietenkin siinä on sitten kyytipoikana mukana, mutta jos öljyretiskasta halutaan kunnon kasvu, ja varsinkin sitten käytetään kivenäismailla, missä ei kovin paljon ole irtoravinteita, niin pieni lannoitus varmaan öljyretikalle lähtee se paikallaan, ja se varmistaa sen kunnon kasvuston. Mutta sitten kun se öljyretikka lähtee kasvuun, niin se on tosi jämäkkä se kasvu, että se on tuommoinen miehen mittainen helposti tuo kasvusto ja peittää erittäin tehokkaasti.
Ja kestää myös suht aikaisessa vaiheessa kestää myös niittoon, eli se pystytään puhdistus niittämään ja sitä kautta taas saadaan kasvusto. Varsinkin jos niin kun sattuu keväällä tulemaan rikkaa paljon, niin puhdistusniitolla niin se, että rikat saadaan sillä kuriin, ne ei pääse siementämään ja tämä öljyretikka kestää sen kuitenkin sen kevyen niiton ja sitä kautta se pääsee kasvuun. Ja sitten tuo öljyretikan murskaus kannattaa tehdä sitten tarkkailla kasvusta, että se ei pääse siementämään. Se ei kovin kiirettä syksyllä ole, mutta kuitenkin kasvustoa tarkkailee, kun palot selkeästi on siellä, mutta kun rupeaa siemenet tulentumaan, niin siinä vaiheessa, tai ehkä pikkusen ennen pääsee niittämään, kun ne siemenet on vielä vihreät siellä paloissa, niin sitten murskautan kasvuston. Öljyretikastahan löytyy lajikkeita, että siitä on jalostettu lajikkeita, muun muassa tuohon sokerijuurikkaan ankeroisen torjuntaan, että siellä nimenomaan löytyy siihen lajikkeita, ykkös- ja kakkosluokan lajikkeita. Ja sitten, eli se on resistenssilajike sokerijuurikkaan ankeroiselle. Ja sitten löytyy moniresistenttilajikkeita, jotka on sekä sokerijuurikkaan ankeroiselle on resistenttejä, että monien puutarhakasvien juuriäkämäankeroiselle on resistenttejä. Ja sitten useimmiten saneerauskasvua käytetään varsinkin perunalle ihan perusöljyretikkaa. Perunan tautiahan öljyretikalla ei pystytä torjumaan. Perunankeroisen öljyretikalla ei ole vaikutusta, toistaiseksi sellaista kaupallista lajia ei ole, millä perunankeroista mihin perunankeroisella pystyisi vaikuttamaan. Mutta puutarhakasvien viljelijät ja sokerijuurikkaan viljelijät, ne osaa ja kannattaa kysyä nimenomaan sellaisia lajikkeita, jotka on resistenttejä siihen tiettyyn tarkoitukseen. Tuo bionfumikaation vaikutus tosiaan nyt on mainittu, mutta se on vähän sellainen tulkintajuttu ja se vaatii vähän isomman operaation, maahanmuokkauksen ja maan tiivistämisen ja tällaista vielä. Mutta muuten kyllä öljyretikka on sellainen hyvin puhas, ei kannata tauteja ja virkistää maata, kohkeuttaa maata. Täällä on jämäkkä paalujuuri. Muokkausretikka on myös aika paljon käytetty. Se kasvattaa myös aika jämäkän juuren. Itse asiassa huomaat sen jämäkämmän juuren kuin tuo öljyretikka. Muokkausretikka on pikkusen vähän vaativampi. Ja kun öljyretikalla möhöjuuren kesto on niin ihan selkeä, mutta muokkausretikan möhöjuuren kestosta nyt en uskalla sanoa. Tämä ei ole kokeessa ei ole ollut, mutta mä vähän veikkaisin, tämän kanssa pitää ristikukkas viljelykierrossa suhtautua hyvin varovasti tähän muokkausretikan käyttöön. Mutta muuten niin, periaatteessa muokkausretikallahan on toi, että se kasvattaa tuon jämäkän juuren, paksu juurista kasvusta jää sitten vielä maahan, juuri jää maahan, sitten juuri rupeaa hajoamaan maassa ja juuriaukko, hajoaa juuren aukko täyttyy sitten veellä ja sitten se kautta vielä se jäätyy pakkana tekee omaa tehtävänsä siellä. Että on ollut se ajatus, mitä tällä muokkausretikalla hyväksi käytetään ja sitä käytetäänkin. Mutta mahdottomiahan toikaan ei pysty, sitten kun on niin kyntöanturakin on, niin kyllä helposti toi muokkausretikan juurikin tökkää siihen, niin sitten lähtee helposti sitten kasvaa maasuuntaisesti sitten. Mutta erittäin mielenkiintoinen kasvi kyllä, että muokkausvaikutus tätä on huomattava, sillä on, kun se saa onnistumaan. Mutta muokkausretikkakin, niin kyllä se vaatii, että maassa ravinnetta on, että vähän rehevämpi maa, tai sitten tietenkin kivennäismailla pieni typpilannoitus alkuun, niin se varmistaa kasvun. Ja sinappi, saneerauskasveja se on myös monipuolista kasvustoa. Nyt on öljyretikan kanssa paljon sinappia käytän seoksenakin. Ja tämä on nopea kasvuinen ja melko mukava juuri tälläkin on. Mutta tästä valkosinapissa ei ole resistenttejä lajikkeita, eli sillä ei ankerosa ei torjuta. Mutta saneerauskasvina sopii kyllä erittäin hyvin seoksiin. Sitä kautta öljyretikan kanssa niin varmistaa kasvuston onnistumisen. No tuossa on vielä pienenä kuriositeettina tuo 1-vuotista maa-apila mainittu.
Tämä on ehkä sellainen tulevaisuuden juttu, mitä tullaan varmaan käyttämään ehkä enemmän ja löytää uusia käyttötarkoituksia. Aluskasviksi voisi olla hyvinkin mielenkiintoinen maapila. Se on tosiaan nimensä mukaisesti kasvaa maan myötäisesti ja kasvuste ei ole kovin korkea. Et se on joillakin lajikkeilla saattaa olla ihan tuollainen kumisaappaan teränkorkuinen se kasvusto ja se pysyy myös semmoisena. Mutta se kasvaa semmoisena tiheänä mattona maan pinnalla, eli pettää maan pinnan aika kivasti. Tämä on niin hyvin mielenkiintoinen. Tällä varmaan tullaan jatkossa löytää sitten käyttökohteita. Mutta tämä nyt on niin kuin mainittu tuo maapila tässä kuriositeettina. Tämä on mielenkiintoinen laji tulevaisuutta ajatellen. Mailaisethan on tuossa saneerauskasvissa myös. Mailainen sinimailinen on erittäin syväjuurinen, kasvattaa jämäkän paaljuuren, kestää kuivuutta erittäin hyvin, soveltuu kivennäismaille mainiosti, varsinkin savimmalla kasvaa erittäin hyvin. Eloperäisemmällä mailla tietenkin kun on jämäkkä juuri, niin se menestyminen on vähän heikompaa, plus että tietenkin sinimailinen tarvitsee lämpöä. Ja sitten eloperäisellä mailla ne vaan on aina pikkusen vähän viileämpi. Sinimailinen on tietenkin perustamisvaiheessa se kärsii varjostuksesta. Et sinimaillisessa kasvusto, jos halutaan kunnon menestyvä kasvusto, niin sehän kannattaisi perustaa ihan tämmöisenään. Tai ainakaan ei mitään suojakasvia mukaan tai muuta kilpailevia kasveja hyvin hallitusti siihen sitten mukaan. Et esimerkiksi virran alla niin sinimailinen niin todennäköisesti ei tule onnistumaan. Sinimaisella sitten mukaan jotakin vähän verkkaisempaa kasvutahdin lajia. Ja sinimainen tietenkin silloin, jos yksivuotisena käyttää, niin sehän kannattaa antaa kasvaa syksyn saakka ja mieluummin se seuraavana vuonna sitten keväällä sitten muokkaa tämän kasvusta. No, rehumaillinen tässä mainittuna myös nyt lajeina ylipäätään maillisesta. Rehumaillinen poikkeaa tuohon sinimailliseen lähinnä toi, että se kestää niittoa aika hyvin ja tallausta maillinen, mutta rehumaillisen siementä on ollut vähän vaikea viime vuosina saada ja lähinnä tuon sinimaillinen on ehkä sellainen ykkösjuttu, kun maillisesta puhutaan. Rehumaillinen on tulevaisuuden asiassa varmasti tulee vielä esille. Se on varsinkin rehupuolella rehumaillinen tulee sitten nostamaan aika paljon päätään vielä. Saneerauskasvista, maanparannuskasvista valkomesikka on erittäin tehokas. Tämä on tosi hyvä. Tämä on 2-vuotinen kasvi. Eli se vaatii sen yhden talven, niin se talvehtii ja seuraavana vuonna tekee siemenen lähtee keväällä aikaisin kasvuun. Ja valkomesikalla on tosi jämäkkä paalujuuri. Kasvusto on erittäin korkea ja rehevä. Helposti mies uppoaa sinne kasvustoon, niin se kasvusto on tosi jämäkkä saattaa olla. Ja sitten kukinta, tällä on mukavasti kukkii kyllä, se houkuttaa mehiläisiä ja muita pörreisiä kyllä hyvin tehokkaasti. Se, että jos se jää tosiaan seuraavaksi vuoksi, menee talven yli, niin seuraavan vuonna se aloittaa keväällä aikaisin kasvun ja seuraavan vuonna se tekee siemenen. Että jos tällainen kasvusto jää, niin se siementämisen kannattaa olla tarkkana, se pitää murskata tuo kasvusto ennen, kun siellä rupeaa siemenet valmistumaan. Että siellä on, ja kasvusto pitää siinä tapauksessa muistaa seurata, että siellä helposti alimmat kukat on jo tulentunut ja rupeaa siementä, kun ylhäällä vielä aloittaa kukintaa siinä kasvustossa. Ja se pitää murskata tosiaan ennen kuin se ensimmäiset siemenet rupeaa muodostumaan. Et sitten siitä saattaa olla sitten ongelmia jatkossa. Ja viljelyn kanssa tietenkin, tai mesin kanssa pitää olla varovainen, että siinä on sellaisia aineita tässä mesikässä, mikä siinä kasvinesteissä, soluissa itsessään, mikä sitä aiheuttaa sitten hajua murskatessa, niin kun se vapautuu se soluneste, niin se sitten helposti tarttuu sitä hajusta erilaisiin. Ympäristöön, mikä sulla onkaan, jos on esimerkiksi viljan seassa, niin jos on puimurin kanssa, niin silloin sotkee viljan ja sitten sen hajun perusteella, niin sitä voi olla, että se esimerkiksi elintarvikkeiden käyttö on vaikea. Rehuksi varmaan onnistuu sen viljan käyttö, mutta se haju on aika voimakas tälle. Mutta joka tapauksessa valkomesikka on erittäin hyvää maanparannuskasvia, mutta sen käyttö, sinne pitää olla sitten tarkkana sen käytössä, jos se jää sitten yli talven. Eli kelta oli valkomesikka äsken tuossa, tässä on keltamesikkä, saman tyyppinen kuin tuo valkomesikkä, ehkä himpun verran vaatimattomampi kasvultaan, vaatii luultavimmin pikkusen ehkä vähän enemmän lämpöä, mutta suurta eroa näillä ei ole. Esimerkiksi kasvustossa on erottaminen erittäin vaikea, jos ei ole kukkaa kasvustossa, ne on hyvin samannäköiset nämä kasvustot.
Ja mesikoita käytetään keltamesikkää ja valkomesikkää sekaisin. Et ne himpun verran eroaa sitten tosiaan kasvutapaa tai kasvupaikkavaatimuksiltaan, ja kun niitä käytetään seoksena, niin sitten taas varmistaa sitä kasvuston menestymistä. Ja sitten joo, no, maaparannuskasveihin vielä tässä nyt on maininnut maaparannuskasveista vielä toi puna-apila. Tukipykälihän apilathan sille ei sisältynyt, mutta tämä kuitenkin puna-apila kannattaa, kun ylipäätään maanparannuksesta miettii viljelykiertoihin, niin puna-apila kannattaa lisätä sitten seoksi, varsinkin rehuseoksia käyttää, niin ihan maanparannustarkoituksessakin, että puna-apila on hyvä siinä. Ja samaten alsikeapila puolestaan sitten enemmän ehkä eloperäisille maille, kun hakee sinne jotain apilaa, niin typensä kasvinen alsikeapila on tämmöinen, mikä eloperäisille maille passaa paremmin sitten. Ja tuossa on alsikeapila lajikkeista maininta. No, lajikeeroja niissä on, että niihin kannattaa vähän ehkä siinä vaiheessa, kun siementä hankkii, niin perehtyä varsinkin rehutarkoituksia hankkia apila, niin alsikeapilan siemestä. Ja valkoapila sopii myös eloperäisille maille aika mukavasti. Ja juuriapila on mielenkiintoinen uutuus, mikä kannattaa pitää koron takana, just nähdään maanparannusajatuksissa, että kun esimerkiksi rehuseoksiin tai sitten noihin riistaseoksiin tällaisiin, niin lisää sitten ja haluaa jotain maanparannusjuttua, niin tämä juuriapila on kyllä hyvin mielenkiintoinen lisää. Niin kuin tuosta kuvasta näkee, niin tuossa on juurta aika hulppeasti. Toikin on yhden ensimmäisen vuoden kasvuston juuri, mutta jossakin vaiheessa niin se on se juuri. Se on nimensä mukaan se juuriapila, että se on parhaimmillaan tuommoinen lähtee tuossa tyvestä lähtee semmoinen peukalon vahvuisena, niin se on aika jämäkkää. Puna-apila on tyyppinen juuriapila, mutta tämäkin ehkä enemmän tulevaisuuden juttu. Nykyisin siementä hyvin vähän on markkinoilla, mutta uusia juttuja on tulossa ja kannattaa pitää tässä maanparannusasiassa tämmöinen asia mielessä. Samaten ruokonata heinistä, että kun heiniä käyttää, että timoteihan on semmoinen perusheinä useimmille, se on halpa, pieni siemen, mutta juureltaan niin ruokonata on ihan omaa luokkansa. Ruokonata juurihan kasvaa varmaan 5. vuoteen saakka. Täällä on enemmän semmoista hiusjuurta on ruokonatalla, niin kuin timoteilläkin, mutta sitä ruokonata juurta on paljon. Huomattavasti enemmän kuin nurminatalla ja olennaisesti enemmän kuin timoteilla. Ja ruokonatan kestävyys on erittäin hyvä, että tämmöisenä maanparannuskasvina niin ruokonata kannattaa pitää mielessä. Just esimerkiksi näissä monimuotoisissa peltoseoksissa. Tuossa niin maanparannuskäyttö, mutta seoksia, aika monet tosiaan käyttääkin seoksia ja suosittelen seoksien käyttöä. Ja kyllä useimmilla siemenliikkeellä on tarjotakin seoksia ja valmiita seoksia näihin, mikä täyttää pykälät ja se on hyvin mielenkiintoisia valikoimia. Tuossa on esimerkiksi meillä on ollut viime kevään cocktail-reseptillä tehty, että ne pitää vielä tarkistaa, että vastaa sitten vaatimuksia, kun nuo asetusluonnoksethan on vielä vaiheessa, että asetuksiahan ei ole löyty lukkoon. Et sitten katsotaan, kun asetukset on päätetty, niin sitten uskaltaa tehdä sitten johtopäätöksiä, minkälaiset seokset loppujen lopuksi sitten tulee sitten käyttöön. Mutta tämä nyt viime keväänä toimi tämä seos aika mukavasti kasvukin. Ja uskon, että hyvin pitkälle tällä mennään varmaan ensi keväänäkin, mutta tässä on esimerkiksi tämmöinen maanparannus juureva. Meillä tässä on ollut nuo mesikät, siinä on virnaa, hunajakukkaa, ruisvirnaa, öljyretikkaa, valkosinäppää, sinimaista, kuminaa, sikuria. Tämä on erittäin monipuolinen seos. Tässä esimerkiksi viime kesänä, niin tästä tosiaan niin jollakin alueella niin toi virna oli tässä, rehuvirna ja ruisvirna oli ihan ykkösiä. Noin jäi ristikukkasta, öljyretikkaa ja sinappia jäi sitten kakkoseksi. Niitä kasvusta hyvin vähän löytykään. Mesikkää jonkin verran oli, sinimainen vähän kärsi tässä ja kumina ja sikuri oli siellä alla. Jonkin paikoin niitä tuli. Mutta sitten niin sama seosta kun käytiin myöhemmällä kylvöllä, niin siellä oli suurimpi osuus taas oli taas öljyretikalla ja valkosinapilla. Että siellä muut jäi sitten takaa. Kyllä tämmöinen monipuolinen seos, niin se puoltaa paikkansa. Ja tämmöisellä seoksella on se onnistuminen hyvin todennäköistä. Sitten meillä maanparannusvarma on ollut toisena seoksena, ja tästä on ristikukka jätetty pois, muuten niin kuin hyvin pitkälle on edellisen kaltainen. Että noissa ristikukkassa, tuossa edellisenkin seoksessa, missä on öljyretikkaa ja valkosinappia mukana, niin ne toimii ikään kuin tukikasvina tälle virnalle.
koska virna on erittäin rehevä kasvunen, se varsi on rento, se helposti kaatuu ja se kasvusto lakoutuu ja sitä kautta se rupeaa hyytymään se kasvu. Mutta jos on tukikasvi mukana, niin se saa olennaisesti enemmän sitä kasvua hyötyä irti ja massaa siinä pellolla ylöspäin, että siinä tulee paksumpi kakku päälle. Mutta jos et saa maanparannus varma, sen tässä ei ristikukkasia ole lainkaan mukana. Ja maanparannus pika. Tässä on pelkkä virna ja siinä on näyttänyt, että muut höysteet pois, niin siinä on rehuvirnaa, ruisvirnaa, retikkaa ja sitten sinappia on tässä maanparannus pika-seoksessakin. Ja sitten tähän tällainen saneerausseos, että mitä käytetään sitten aika paljon perunavilleet käyttävät, että siinä on valkosinappia ja sitten öljyretikkaa on. Että toi on ihan toimiva seos. Monipuolinen seos saa rehevän kasvuston, aika lailla viljelyvarmakin. Tietenkin on ristikukkaisia molemmat, että se on se, sitten se kirppa-ongelma saattaa olla, tai rapsikuras-ongelma voi olla sitten jossakin vaiheessa, mutta vähän myöhäisemmällä kylvöllä, jos se suinkin vaan maa antaa periksi, niin yleensä siitäkin sen selvitään. Tähän maanparannukseen liittyen, niin me on aika paljon tehty yhteistyötä muun muassa Juuso Joonan kanssa, niin tässä Juuso juurivoimaseos, ei mene näihin maanparannusseos tukipykäliin, mutta tällaista kun maanparannukseen ylipäätään satsaa, niin toi on hyvin mielenkiintoinen seos ja tuolla on saatu aika tehokkaita tuloksia aikaiseksi. Tuo kasvustot on ollut erittäin reheviä. Tämä seos on erittäin monipuolinen. Siinä on muistaakseni niin luokka 13 tai 15 eri lajia ja sitä kautta tulostakin on tullut. Tuossa on, niin siinä oli se ensimmäisessä kohdassa, kun mä aloitin, niin siinä oli sitä öljyretikkaa aika paljon, öljyretikkaa sinappia. Tuossa toi kuva, mikä tuossa oikealla, niin siinä ei puolestaan öljyretikkaa sinappi ole pärjännyt ollenkaan. Et näissä oli se kylvöaikaero, että mikä tässä tämä virna kasvusto on pääsääntöisesti, niin tämä on kylvetty aikaisin ja se ensimmäinen kuva oli kylvetty luokka 3 viikkoa myöhemmin. Sillä kylvöajalla sitten onnistumiseen on vaikutusta ja kun aina ei tietenkään voi kylvöajan kanssa pelata, niin monipuolinen kasvu tässäkin taas tulee esille, että se varmistaa onnistumista. Sitten näiden saneeraus tai maanparannussaneerauskasvien seoksiin käyttö, että kyllä mekin noihin seoksiin pyritään valimaan sellaiset lajit ja lajikkeet, että se kylvö onnistuu yhtenä seoksena. Auringonkukka on himpun verran kimuranti kuvio, että auringonkukka on iso siemen, se pitäisi saada syvälle, mutta puolesta, jos sä käytät siinä seoksesta hunajakukkaa, joka on pieni siemen, jos sä laitat sen kovin syvälle, niin eihän se sieltä sen tuu, tai se jää rikkojen alle. Se auringonkukka, sen käyttö on vähän semmoinen kimurantti, ja aurinko itsessään, niin semmoinen varsinainen maanparannuskasvi, niin en se ihan niin ykkösriviin laittaisi, mutta maisemakasvinahan se on erittäin mielenkiintoinen. Okei. Kiitokset. Kiitos Timo. Ja tuolla on muutamia kysymyksiä tullut chattiin. Ja tuliko sieltä? No itse asiassa annanpa puheenvuoron. Täällä on kysymys käsi pystyssä, niin Atte Kiiski, olepa hyvä, niin kysy. Kiitoksia. Sen verran kysyisin näistä erilaisista kasveista ja niiden pitkäaikaisemmista vaikutuksista. Eli jos mä suunnittelen kylväväni keväällä 1-vuotisen viherrannoitusnurmen ja syysvehnän myöhemmin syksyllä siihen perään ja mä haluan tuhota sen kasvusta ja todennäköisesti joudun glyfosaattia käyttämään, niin miten tämä glyfosaattikäsittely tekee sen kasvuston esimerkiksi typensidonnalle ja sen niin kuin vaikutukselle? No häviääkö se sen niin kuin myötä? Maanmuokkaus totta kai säilyy, kun juuret säilyy tai juuren tekemä työ säilyy, mutta se lannoitusvaikutuksen säilyminen kiinnostaisi. Säilyy, kyllähän se säilyy. Siinä kasvustossahan on, että olennaista siinä tietenkin on, että no silloin kun sä käytät tosiaan glyfosaattia, niin sehän kasvu pysähtyy siihen ja sen kasvuston hajoaminen, niin sehän lähtee käyntiin saman tien. Typeensidonnaisesti sehän tyssää kanssa ja saman tien sen ruiskutuksen ja se kasvuston hajoaminen lähtee nopeasti käyntiin. Ja varsinkin kun on paljon typpeä, niin sehän rupeaa hajoamaan saman tien. Kylläkin tietenkin alkuvaiheessa hyvinkin hitaasti ja sitten myöhemmin sitten kun maa kylmenee ja jäätyy, niin silloin se pysähtyy se typen hajoaminen ja mahdollinen huuhtoutuminenkin.
että olennaista tietenkin se on siinä vaiheessa, kun sen typen sidonnan keskeyttää, että siihen saisi sitten elävän kasvuston päälle, että siinä olisi joku juuri, elävä juuri siinä maassa, joka ottaa sen ravinnon talteen. Ja tietenkin, no sitten aineiden käyttö niin ylipäätään, jos sitä pystyy välttämään, niin se on aina parempi, koska noiden aineiden käyttö taas, niin se vaikuttaa sitten, ei pelkästään siihen kasvin itsessään, mutta se vaikuttaa sitten helposti siihen eliöstöön maassa, eli siinä vaikuttaa pieneliöstöön, näihin bakteereihin, mutta myös sieniin. Ja ne vaikutusmekanismit ovat hyvinkin mutkikkaita. Jos niitä pystyy välttämään, niin mahdollisimman pitkää aikaa, vaikka mahdollisimman pitkää väliä pitää sitä aineiden käytössä, kuin myös lannoitteet. Mineraalilannoitteissa on muun muassa tämä australialainen maaperätutkija niin tuomasi, että tämä typensidonta, biologinen typensidonta, niin se loppuu, kun lisätään lannoitetta maahan. Se biologinen typensidonta niin loppuu 3 minuutissa. Mitä vähemmän siihen joutuu sotkemaan siihen niihin omiin prosesseihin ulkopuolisella vaikutteella, niin sitä parempi. Joo. Oliko Atte vielä kysymys vai jääkö käsi pystyyn vahingossa? Niin. Sitten muutamia chatissa on kysymyksiä. Tämmöinen, että itselle jäi virna tattarin alle. Siemenseoksien määrässä oli vaikea löytää hyvää seosta. Mistä löytää? Virna jäi tattari alle. Ja että siemenseoksien määrässä oli vaikea löytää hyvää seosta. Että mistä löytäisi sitten tämmöisen, että ei kävisi niin kuin, että virna jäi tattari alle. No tietenkin tuossa jos tattari ja virna, se on ihan mielenkiintoinen koktaili kyllä. Tattari voisi toimia sinne sitten tukikasvina virnalle. Ja no käyttää virnaa esimerkiksi tosiaan, siinä on rehuvirna ja ruisvirna 2 lajia mukana. Se lisää tietenkin semmoista onnistumisen mahdollisuutta. Ja tietenkin semmoisen hyvän seoksen löytäminen, no voi, että ei ole veljeksiä, että toi monipuolinen juttu on, että kun siellä on useita lajeja mukana, niin se aina varmistaa kyllä se onnistumista. Ja tietenkin ne maanparannuskasvipykälät, nehän asettaa tietenkin rajoitukset, mitä lajeja sinne ylipäätään voi laittaa, että se virna kaipaisi jonkin tukikasvin, mutta toi on just useampi virnalaji. Ruisvirna on semmoinen, mikä kestää kuivuutta olennaisesti paremmin. Tuossa tuo tattari, kun sen tattaria ylipäätään viljely, niin todennäköisesti on kuivilla koemilla mailla, että tattaria on viljelty, sehän tykkää lämpimästä ja kunnon maasta. Ja silloin, jos siinä on rehuvirna ollut mukana, niin rehuvirna puolestaan hyötyy kosteudesta ja ruisvirna taas kuivasta. Eli tosiaan niin kyllä tuossa on sen 2 virnalajin käyttö mukana tuossa, niin olisi todennäköisesti varmempaa. Ja sitten tosiaan ne useita lajeja, noita hyvin monipuolisinta sallittuja lajeja, niin käyttää mukana koko seoksessa. Kylvöaika on tietenkin aina, että se, että mikä on tänä vuonna mennyt pommin, niin se voi olla, että se ensi vuonna sitten olisikin ensi vuoden olosuhteessa onnistunut. Että se on aina siinä, kun luonnokas pelataan, niin tässä on nämä riskit ja niiden realisoituminen on sitten aina kuitenkin tapetilla. Kiitoksia. Joo, kiitos kysymyksestä. Sitten täällä on kommentti, että valkomesikästä tulee erinomaista hunajaa, voi suositella mehiläistarhojen lähellä. Tämmöinen kommentti vaan täältä. Ja sitten kysymys oli vaan noista, varmaan liittyy noihin seoksiin liittyen, että mikä on ollut kylvömäärä näissä, mitä suositellaan kylvömääräksi, kun on maanparannusseoksista kyse. Tai siinä oli niitä listaa seoksista, niin mikä kylvömäärä on sopiva. Niin, tuossa joo, se riippuu sitten lajeista, että sen lajin mukaan mennään sinne. Että esimerkiksi niin kuin virnassa, no mekin noihin lasketaan sitten kuitenkin se kylvömäärä suositus aina sen seoksen mukaisesti sille, että jos sillä on pientä siementä, niin, ja sen osuus sitten, ja peilataan sen puhaskasvustoon, ja kuinka paljon sen osuutta sitä on, ja sitten taas se on suuri siemenen, sen suurempi kylvömäärä, sen osuus siihen seokseen, niin sitä kautta saa niin koko seoksen kokonaiskylvömäärä
saadaan sitä kautta sitten. Että kyllähän noissa, no vähän riippuen seoksista kuitenkin, ne on semmoinen luokka iso siemenien osuudesta riippuen, niin luokka, no ehkä jollakin voi olla jopa 20 alkaa, mutta 30-50 kiloa sitten siemenmäärät noissa seoksissa yleensä meillä on ollut, riippuen tosiaan seoksen koostumuksesta. Ja kyllähän näistä kannattaa tosiaan se kylmämäärä ylipäätään pitää mieluummin vähän sen yläreunassa, kun monesti näkee kuitenkin että se jotakin seostakin, niin tai no se hintahan se on sellainen, mikä monesti näkyy sille, että jollakin mainitaan, että hehtaarikustannus on aika matala, mutta silloin se kylmämäärä on ehkä turhan pieni ja silloin mennään aikamoisilla riskeillä. Että se kylmämäärä kannattaa pitää mieluummin yläreunassa, että siitä saa sen kokonaishyödyn irti. Et jos sulla on seoksen kylmämääräksi esimerkiksi laskettu suositellaan vaikka 50 kiloa per hehtaari, ja sä sitten rupeat pihistelemään, okei, säästät, laitetaan 30 kiloa hehtaari. Ja siinähän voi käydä sille, että sillä 30 kilolla se sun koko systeemi epäonnistuu, tai no tulee ainakin kaikenlaista paskarouhaa sinne paljon sitten, etkä saa kovinkaan suurta hyötyä. Se tavallaan se 30 kiloa menee ihan hukkaan sulla. Kun et jos olisi käyttänyt se 50 kiloa kunnon kylmämäärän sinne, se maksaa vähän enemmän, mutta saat sen täyden hyödyn irti. Eli tavallaan niin sä maksat sillä 30 kilolla, niin maksat tyhjästä ja 50 kilolla saat kaiken irti. Et kyllä näissä kylmämäärät kannattaa pitää kuitenkin vähän siellä yläreunassa, että sen hyödyn saa, ja kyllähän näistä maanparannusseuksista näistä saa hyötyä. Et mun mielestä on erittäin mielenkiintoinen, että tähän ylipäätään tähän valtiovaltaministeriö on lähtenyt tämmöisen mukaan, että nämä tuotetaan näitä maanparannusjuttuja. Ja sitten niin kuin mesikäviljelystäkin niin tuossa tosiaan niin öttiäisille passaa hirveän hyvin, mutta pellollekin passaa hirveän hyvin. Että mä tuossa, se oli muuan viljan viljelijä, sillä oli 200-300 hehtaaria oli viljaa, ja se sanoi, että se on käyttänyt mesikkää. Sillä on ollut välillä useampi 10 hehtaaria mesikkää ollut, että se oli erittäin tyytyväinen. Se sanoi, että se mesikän vaikutus niin se näkyy vielä 2-3 vuotta sen mesikän viljyn jälkeenkin. Että se on pystynyt sillä aika paljon vehnän lannoitusta heivaamaan sillä. Joo, että hyötyjä on. Itsellä heräsi kysymys vaan tuosta veriapilasta. Sanoit, että sitäkin käytetään rehuseoksissa. Niin minkälainen rehuarvo on veriapilalla? Jos muistat näin ulkoa, niin... No enpä osaa sanoa suoraan, kun mulla itse... Meillä kokkeessa veriapila on kyllä ollut. Onkohan meillä rehuanalyysiä. Enpä nyt osaa tosiaan sanoa, mutta se nyt on kuitenkin joka tapauksessa kysymys on yksivuotisesta kasvista ja vielä typensidoja kasvista, niin yleensä tässä rehuarvot on näissä kunnossa, että se ei ole mikään ongelma sitten, että ne kasvaa kyllä erittäin rehevästi ja sillä omalla typensidonnallaan se kasvusto on sellainen hyvin mehevä ja hyvin soveltuu rehuksi. Kyllä. Katsoin, että meiltä aika ollaan pikkusen yliajalla, mutta ei se mitään. Keskustelu on ollut mielenkiintoista ja mukavaa, että olette kysyneet sieltä, niin ruvetaan pikkuhiljaa lopettelemaan. Sen verran mainostan, että meillä tammikuussa Hiiltäpeltoon hankkeessa on tulossa NIR-analyysin tulkinnasta. Niin siihen liittyen niin on tulossa webinaari 31.1. Niin se tulee tuonne laariin vielä niin jossain vaiheessa siitä, niin että voi ilmoittautua kun haluaa sitten, mutta ensi vuoden puolella siis tammikuun lopulla tulee sitten. Ja tässä vaiheessa iso kiitos Timolle, oli oikein kattava esitys näistä erilaisista maanparannusseoksista ja erilaisista näistä kasveista, niin kattava esitys. Kiitoksia oikein paljon. No niin, kiitoksia, jospa se tähän herätti ajatuksia. Kyllä, ja sinun voi olla yhteydessä, että jos kiinnostus heräsi, että teillä on laaja valikoima näitä, niin voi olla yhteydessä ja katsoa sitten, että mikä on sopiva seos lohkolle sitten siinä vaiheessa. Joo, kyllä, kiitoksia. Ja mielellään näitä pyöritellään näitä juttuja, kun tämä on kuitenkin semmoinen ihan kiinnostava ala ja kiinnostava aihe, että muutenkin kuin ihan niin kuin pelkästään niin kuin kaupallisella mielessä tässä, että minua niin kuin tämä ala itsessä niin kuin kiinnostaa, niin ja aina pyritään tekemään asioita paremmin ja löytämään uusia juttuja ja näin poispäin. Ja viljelijöiltähän ne monesti se palaute tuleekin, että kun on päässyt kokeilemaan, joskus kaiken näköisiä pelottomia on kokeillut, niin tulee epäonnistumisia ja onnistumisia. Että mielenkiinnolla otetaan palautetta vastaan ja ihan yhdessä kehitellään näitä. Kyllä, juuri näin.
Ja se on hyvä, että näitä kokeilijoita löytyy. Mutta tosiaan tämä nauhoite tulee Hiiltapeltoon hankkeen YouTube-kanavalle aikanaan jossain vaiheessa, kun ehditään tämä editoimaan. Ja minä toivotan kaikille oikein hyvää joulun aikaa ja hyvää uutta vuotta sitten, kun se aika koittaa. Mutta kiitoksia kaikille. Lopetetaan tilaisuus. Hei hei!